niin oikein paljon tervetuloa Ossin uuteen videoon. Mä nyt tässä tehdään semmonen energiaoma video, että näihin kaadetaan. Mulla on nyt tätä Megaforcea ja Madrockia. Eli kaada nyt, mä en saa nähdä. Mä en tiedä sit kumpaan kaada. Kaada jompaan kumpaan. Kumpaahan toi kaato? Mun pitää arvata. Onko kaadettu molempia? Saako avata? No jaa, värin perusteelta en osaa päättää. Että kyllä tämä maistuu enemmän. Näissä on kyllä tunnettu mäkö, mä oon hyvä näissä. Olisiko tämä Megistä? Olisiko? Mietin. Onko tämä Megistä? No niin, se oli oikein. Tää oli Megissä. Tää oli Madrock. Mä oon noin hyvä tietää energiajuomat. Näyttää. Megistä ja Madrock. Koska tää on Megis tämmöstä semmoista vähän maukkaampaa ja Madrock on vähän semmoista erilaista, että musta näistä parempi oli Madrock. No tää on tunnetumpi ehkä vähän mulle. Ja se oli tämmönen video, ensi video, moro!